tämä ollut ainoa liikennemerkki. Nimittäin, niin, sama asia on myöskin tämä. Kun punainen valo tai on stop-merkki, niin silloin pysäytetään. Liikenteessä on tosi tärkeää osata pysähtyä, mutta osaakohan Jani pysäyttää soittonsa? Ai silloin, kun tollainen merkki näkyy, silloin lopettaa. Niin! Kokeillaan. Tai kun lauletaan. Kokeillaan. Stop. Kokeillaanpas. Hei, otetaan mekin mukaan meidän oma ilmakitara. Jani soittaa tuota kitaraa, soitetaan me sitten Janin kanssa. Okei, ilmakitara tänne näin. Ja sitten heti, kun tulee stop, niin pitää pysähtyä. Okei, kokeillaan. Okay. Ja soitan, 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 stop. Uudestaan. Hei, soitan, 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 stop. Okei. Okay. Nyt on sun vuoro. Janilla onnistui erinomaisesti. Onnistuuko sun taputuskädet pysähtyä, kun lauletaan? Taputetaan vaikka ensin tänne reisiin. Ja stopilla pysähdytään. Soitan, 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 stop. Hyvä! Soitan, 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 stop. Hei, entäs tömistysjalat? Osaako ne pysähtyä? No tömistän, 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 stop. Nouse ylöspäin. Hei, miten sun hiipimisjalat? Kokeillaan. Hiivin, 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 stop. Joo. Mutta mitä jos me lähdetään autoilijoiksi tuonne maantielle tai kaupungille, niin osaako meidän autot pysähtyä? Otetaan autoratista kiinni ja nyt ajellaan. Voi vähän liikkua siinä omalla paikalla vaikka näin. Ajelen, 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 stop. Peruutetaas. Peruutan, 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 stop. Ja tulee liikenneympyrä. Pitää pyöriä siinä liikenneympyrässä, okei. Okay. Pyörin, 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 stop. Hyvä. Entäs sitten, jos ajellaan vähän kovempaa? Vauhtia enemmän, okei. Okay. Jalat tarkana. Ajelen, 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 stop. Ajelen, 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 stop! Musta tuntuu, että me ollaan valmiita lähteä liikenteeseen. Kyllä. Aika hyvin on stopjalat jo, hyvin jo meillä niin kuin harjoiteltuna. Ja harjoitellaan niitä sitten vielä lisääkin.